Täna mä teen video, mitä te pole üldse mitte kunagi näinud. Se on lootusemäng. Siin mä olen hunt. Näin, siinä on maat. Mutta sitä maat mä en saa. Mulla on näin talo, lumi, taumaa ja mun koto. Lämmä siis. Se, kun mä olen koeka käynyt. Se on pyhimaa. Näin, siellä olen minä. Siinä kes liikuu. Se väikö on mun lapsi. Ja se Bruun on Untinen. Okei, tänään kun nimekirjat näyttää Prepan. Ja vaata, mulla on niin paljon eluja ja niin paljon kirjoja. Ja mulla on yksi kort, olen nyt ero yhä. Mä oon paljon nyt tohunut eroa. Se mulla on niin paljon elu. Voit kun mulla oleks 200 sinua kyllä, aga ma ei tahtnud, et elud tulevad juurde. Tänään me proovime. Laps tuleb ka. Ma toitsin teda nii palju ja nüüd on 3-aastane. Alates 3-aastased võivad nagu tahtsin. Rebane. Lähen võtan talle joulu. Aga vaata, kui elu on mul. Tänään mä oon näyttänyt äkätä tässä. Näet, siellä minä. Ja vaata. Surma. Lähdemme tänne surmaa juurde. Nyt se ripaa. Niin. Sitten ne vaan. No, annetaan vaikka noin. Siellä on repa. Minä surmaarta niin. Minä olen aha. Sillä lopulla juodessa. Jällä. Aina vähän vai? Oli niin vähän ilman sain. Okei. Kiiremmin. Mitä metsiä? Mä mä tohon ruokaa. Mitä jostakin tammua? Niin. Nyt. Lämmä surmaa. Ota mä teen selle asja ära. Ärkä ymmärkä. Ärkä vaata, kun mä teen sit suustais. Okei, niin. Se onkin suuri. Painat kuinka paljon eluita on. Näet. Vaatako se? 20.
aastane ja 3000 elu. Aga mina olen 16-aastane mängus ja 210 elu. Kas ei ole tavaline pudel? Tal on mingid asjad siin, mingi koonu peal näed, kui vaatad. Ma panen selle ära. Ma pugenen lihtsalt temaga võimatu tappa saada.